Korvatunturilla tontut tahkeroi. Lastut lentää pajasta ja Vanessa soi. Me ollaan joulupukin töissä, joulupukin töissä, joulupukin töissä. Täällä jokainen me ollaan joulupukin töissä, joulupukin töissä, joulupukin töissä. Täällä jokainen viime hetken saakka on kaikki hajallaan, mutta lahja jokainen valmistuu ajalla. Ollaan joulupukin töissä, joulupukin töissä. Emmekö me kohta ole jo perillä? Luulisin. Kyllä on varmaan seuraavan tunturin takana. Wow! Siinä se on! Joulupukin kylä! Lentokone tulee! Lentokone tulee! Kuuleeko? Täällä postikone. Meillä on vielä yksi säkillinen postia. Lasten kirjeitä pukille. Pyydämme lupaa pudotukseen. Lupa myönnetty, kapteeni. Antaa tulla. Selvä. Varokaa päätänne. Kiitos postista ja turvallista kotimatkaa. Ja mitä parhainta joulua. Sisään. Huomenta, Pukki. Kaas Noora ja Ville. Huomenta. Peremälle siitä ja sulkekaa ovi. Minulla kun on tämä onneton nuha. Vielä yksi postisäkki. Tämä on varmaan jo viimeinen. Jouluunhan on vain muutama päivä. Oho, onpa säkillä kokoa. Mitäs tuumit, Agrikola? Jaksammeko me tämän 2 Pekkaan? Jaa, no jos Noora ja Ville voisivat jäädä auttamaan kirjeiden avaamisessa, niin... Totta kai! Se olisi hauskaa. Hyvä sitten. Ota mustepullo ja toivekirja esille ja sitten töihin. Esillä on joulupukki. Lue ensimmäinen kirje. Mikolle piirustustarvikkeita. Kirja ja muovailuvahaa Lauralle. Pelikortit ja korulipas, mikroskooppi ja vesipyssy Juhalle. Annalle piikkarit ja Leenalle viulukotelo. Ja Marjalle ooperan kummitus, toivoo Hemmo. Laitko kaiken ylös, Agrikola? Kummitus. Selvän teki. Hemmon toiveet on kirjattu ylös. Se oli 650. kirje. Onko monta vielä? Se taisi olla viimeinen. Jep, säkki on tyhjä. Vielä yksi jäljellä. Avaahan se, Ville. Ole hyvä, Pukki. Tämäpä vasta vekkulipiirros. Ja allekirjoitus Vekara. Mikä se on? Itse asiassa en tiedä. Antakaas kun minä. Näyttää pölypallolta. Kuka sellaisen haluaisi? Tämä Vekara ei ole kovin hyvä piirtämään. Ja kuinkas täällä? Onko urakka kesken? Arvelin, että kuuma katajanmarja tee tekisi hyvää pukin nuhalle. Ja teille muillekin. Kiitos, muoriseni. Saimme juuri kirjeet luettua.
Mutta tämä viimeinen kirje tuottaa päänvaivaa. Emme saa siitä selvää. Annas kun katson. Kas, siinäpä veikeä piirros. Se taitaakin olla. Mikä? Se on... en osaa sanoa. Mutta tämä kirjepaperi on hyvin vanha. Tätä ei ole käytetty vuosikymmeniin. Voisit viedä pojalle piirustuspaperia. Totta. Mutta emme vieläkään tiedä, mitä Vekara toivoo joululahjaksi. Hörttänen sentään. On aika tehdä tarkastuskierros leluverstaisin. Ville, Noora, tahdotteko tulla mukaan? Kyllä! Hei, näytetään kirjettä mestaritontuille. Heillä on usein tarkempi silmä kuin meillä. Miten mainio ajatus! Pukki, pukeudu lämpimästi, ettei nuhasi pahene. Et voi olla sairas jouluna. Mutta joulupukki, flunssan kanssa ei ole leikkimistä. Ei Tiina sinua turhaan varoittele. Ja hän on sentään kyllämme parantaja. No, tällainen pikkunuha. 1600-luvulla minulla oli yskä. Mitäs tänne huonekaluosastolle kuuluu, Martti? Joulupukki, terve vaan. Hyvähän tänne. Jennan nukkekodin kalusto on valmis. Samoin kuin nukkekoti. Wow! Katsokaapas. Vesiklosetti. Ja se toimii! Ja tässä olohuone ja televisio. Vastaanotinta pitää vielä hieman säätää. Jatka samaa tahtiin, Martti. Kuinka sinun työsi edistyvät, Antti? Kas noin. Kaikki 500 puukoiraa maalattu. Eikä ensimmäistäkään tahraa. Mainiota, Antti. Loistavaa. Uskokaa tai älkää, Antti on koko kylän varma kätisin maalarimestari. Autonikkari Aaretilla on nastalaudassa. Jippi! Jahuu! Ei laukkari Eikö atsureen! tuo ole mestari Juho Vaneeri? Jau! Kyllä, mutta mikä ihme hänen nyt on mennyt? Jaa! Joulupukki! Se on moro kuule! Jau! Juho, mitä ihmettä sinä hommailet? Juu! No mä kesytän näitä uusia puuhevosia. Eihän niitä ne villinä voi lahjapaperiin kääriä. Vai mitä? No eipä kai niin. Juho, voisitko auttaa? Me saimme tämän kirjeen. Jaa. Aines kun katsotaan. Se on Vekara-nimiseltä pojalta, mutta emme saa selvää hänen lahjatoiveistaan. Mitä piirros sinun mielestäsi esittää? Se on hulilupteri. Niinkö? Huli Lupteri. Joo. Mä värkkään sen heti kun saan nää puuhevoseni kesytettyä. Nääs. Helikopteri. Ehkä mestari Juho oli oikeassa. Ehkä meidän pitäisi kuulla ensin muidenkin mestaritonttujen mielipiteet.
Tässä on kirjapaino. Kysytään Feetu Faktorilta, mitä hän näkee piirroksessa. Poika on taiteellinen, suuri visionääri. Tässä on vahvuutta, rohkeutta, joka saa... No, mikä se on? Mikä se on? Ja mikä se on? Niin. Mikä se on? Tämä on Pyhä Yrjö. Pyhä Yrjö. Niin juuri. Ritari Pyhä Yrjö ja se lohikäärme. Antaudu, lohikäärme! No, Yrjö. Eiku Feetu. No, Kille, lopeta. Feetu, Kille, lopettakaa heti. Asia on päivän selvä. Poika haluaa kirjan, ritariseikkailun, kuten Pyhä Yrjö ja lohikäärme. No, mitäs täällä melskataan? Hei Taara, kutomomme mestari Tonttu. Taara, yritämme ratkaista arvoitusta. Pikku Vekara on piirtänyt kuvan toiveista, mutta emme saa siitä selvää. Feetun mielestä se on kirja Pyhästä Yrjöstä. Kirja? Feetun mielestä kaikki näyttää Yrjöltä. Tämähän on selvä neulepuseron kaavakuvio. Poroja ja tuntureita, revontulet. Poika tahtoo puloverin. Sekö se on? Neulepusero. Niin, kudon sen käden käänteessä. Revontulet. Se on kirja. Kirja? Ei siihen voi pukeutua. Se on pusero. Se on kirja. Se on kirja. Kirja. Se on pusero. Kirja. Pusero? Kirja. Pusero, sanon minä. Lähdetään ennen kuin ne pääsevät vauhtiin. Kirja. Pusero. Se on pusero, senkin muste. Se on kirja. Pusero, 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 pusero. Kirja, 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 kirja. Pyhä Yrjö ja lohikäärme. Pusero. Yrjö. Nelli, mitä sinä näet? Minusta tämä on nukke. Semmoinen pehmoinen nalle. Mutta tällä taitaa olla leijonan harja ja pesukarhun häntä. Ja ihan selvästi marakatin kädet. Sammakon jalat, hirven sarvet ja ankan nokka. Hirvisammakko, ankka, marakatti, pesukarhu jellona. Niin. Onko sillä vielä kärsäkin? Älä huoli, joulupukki. Se on valmis iltaan mennessä. Palapeli. Se on veturi. Onko se jotain hirveää, Kauhukapinen mestari? Kyllä. Poika haluaa säikytellä opettajia. Luuranko puku? Selvästi? Joo. Luuranko puku? Annetaan kaikkien mestaritonttien tehdä oma ehdotuksensa valmiiksi ja katsotaan, mikä niistä tuntuu parhaalta. Se on hyvä ajatus. Mikä tuo on? Ei lopeta. Mikä sen tuli? Varokaa! Jaha.
Kyllä, ei hätää. Niin, kaikki on ihan hyvin. Kekkura, kekkyrä, vai ei hätää, vai? Hyppiminen ja pomppiminen ei tee sinun nuhallesi ollenkaan hyvää. Sinut pitäisi komentaa suoraan vuoteeseen. Mutta muori hyvä. En minä voi ruveta sairaaksi kesken joulukiireiden. Sitä paitsi. Ei tämä niin paha nuha ole. Ei vielä. Mutta yhden asian saat luvata. Et saa kastella itseäsi. Sen voin kyllä luvata. Mutta nyt täytyy mennä katsomaan karamellimestari Sakari Sokerin uutta karamelliautomaattia. Saammehan tulla mukaan, joulupukki! Saammehan! Totta kai, mutta ei mahan täydeltä ja hampaat pestään syönnin jälkeen. Vau, Noora! Sokeri saa olla näiden herkkujen keskellä päivät pitkät. Kumpa joskus pääsisin tänne edes viikoksi kesätöihin. Ja mitä se olisi? Koemaistajan paikka vaiko? Jaha, tämä on siis uusi karamellivalmistuskoneesi. Sehän se! Rakensi sen omin käsin! Se on upea! Näytä kuinka se toimii! Tietysti, saanen esitellä. Ainesosat ovat säiliössä. Sokeri, vanilja, tyffelitöfnä, marssipaan, toffe, suklaa ja lakritsi. Nappuloista voi säätää kummoisen karamellin tahtoo. Ja kone valmistaa sen sekuntiloissa. Tahotteko testata? Joo! Tehdään vaikka oikein suuri suklaapukki. Selvä sitten. Siis suuri suklainen joulupukki. Ohjelmoin vain komea. Sillä lailla. Sehän toimii vai mitä? Totta totisesti. Se on hieno kone. Kuulkaa, se ääni taas. Hei! Mitäs ihmettä tää nyt meinaa? Se oli varmaan hammaspeikko. Käytin taas liikaa sokeria. Sehän toimi hienosti. Vai oletteko joskus nähneet isompaa ja suklaisempaa joulupukkia? Pukki, taidat olla oikea. Täysosuma! Eihän minun pitänyt kastua, mutta en voinut mitään. Sakarin kone tuli yhtäkkiä hulluksi. Vahinkoja sattuu aina. Mutta kyllä tuo sinun nuhasi on nyt nitistettävä. Olisiko takiaismehurohto tähän? Tai ehkä myrttiliemi?
Mutta minun mielestäni meidän pitäisi myös selvittää, miksi onnettomuudet seuraavat sinua tänään. Ei tämmöistä ole koskaan ennen tapahtunut. Joo. Tuskin tässä mistään onnettomuuksista voi puhua. Ne ovat pikkusattumia. Sattuuhan sitä. Ne ovat vain kommelluksia. Suklaapukki. Pikku kommeluksia vai? Kekkuran kikkurat. Kaikki ei taida olla nyt ihan niin kuin pitäisi. Niin, kuten se Sakarin kone ja se hyppivä hyppykeppi. Oletko huomannut, että aina juuri ennen kuin jotain outoa tapahtuu, kuuluu sellainen ääni? Siinä se taas on. Mutta nyt siitä otetaan selko. Tule, Ville, pian ulos! Katso! Kylän bändi! Ja se harjoittelee joulujuhlaa varten. Rumpu! Se kumma ääni tulee rummusta. Mutta ei tuosta rummusta.
Se kuuluu Ullakolta. Entäs jos se on vain Tiikka, joka on löytänyt tyhjän tynnyrin? Ihan turha mennä katsomaan semmoista. Mitä? Alatko sinä nyt jänistää? Minä? Hei, mutta mene sinä ensin. Käkkärän kikkuran kakkarat. Ipanathan tulee tänne. Paras häipyä. Rummutus lakkasi. Mennään pois. Höpsis, tämä selvitetään nyt. Katso, Ville, tuo ikkuna on auki. Ja tuoretta lunta. Joku on kiivennyt siitä ulos juuri äsken. Kukas täällä oikein pelleilee? Oi kekkara kakkara, se liippasi läheltä. Kas niin, siinä ne ovat, Pikkuvekaran lahjat. Ne ovat kaikki hienoja lahjoja. En minä ainakaan osaa sanoa, mikä on se oikea. Mun mielestä sen piti olla lentokone, mutta kyllä tää Nalle näyttää ihan yhtä hyvältä. Mitä me nyt teemme? Hei, me olemme unohtaneet Bertta Bitin, tietokonemestarin. Hänen tietokoneella on tiedot kaikista lapsista, koko maailmassa. Katsotaan sieltä, mitä Vekara harrastaa. Ehkä voimme päätellä jotain hänestä. Tuossa on ajatusta. Lähdetään heti Bertta Bitin luokse. Vai Vekara? Onpas Vekkuli-nimi. Maailmasta ei varmasti löydy kovin monta sen nimistä. Toivottavasti ei. Kas niin? Veksi, Veka, Vekale, Veitikka, Veijo, Vesku, Vekara. Vekara! Siinä se on! Tietokoneeni väittää, että maailmassa on vain yksi Vekara, mutta hän ei ole lapsi, vaan mies, 55-vuotias. Ja mitä? 55-vuotias Vekara. Nyt en todellakaan ymmärrä. Pukki, onko Vekaran kirje vielä tallella? Näytä sitä. Toki. Katso, Ville, kuten arvelinkin, kirja on lähetetty 50 vuotta sitten. Katsokaa pasteleimaa. Totta. Se on 50 vuoden takaa. Ilmankos kirjepaperi näytti niin vanhalta? Mutta me saimme se vasta eilen. Kirje on varmaan kadonnut postissa, pudonnut postitoimiston kaapin taakse ja lojunut siellä koko ajan. Niin. Ja nyt se viimein löytyi. Ajatelkaa, miltä Vekarasta on tuntunut. Hän varmaan luuli joulupukin unohtaneen hänet. Mitäs me nyt tehdään sen lahjoilla? Se alkaa taas. Se kuuluu katolta. Ja mikä tämä on?
Onko sulku? Katsokaa. Nyt tämä menee kyllä liian pitkälle. Katsokaa katolla! Siitä saitte sekin kekkuran käkkyrän tontut. Kuka se on? Se on shamaani, Lapin noita. No voihan koppuran kappurat. No tontuthan näkevät minut, vaikka katkaisi sähköt. No ryökäle räiskyvät revontulet. Täällähän on valoisaa kuin päivällä. Shamaani rummuttaa loitsun. Laila, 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 revontuuli taivaan loiste. Sammu heti paalat toiste. Taskussa sulle, ampulla mulla. No, ala tulla. Oh-oh. Hän sammutti revontulet ja putosi katolta talon taakse. Mahtoiko hän satuttaa itsensä? Paras mennä katsomaan. Mutta en käsitä, miksi shamaani kiusaa meitä noita rummullaan. Yleensä he ovat rauhallista väkeä. Katsokaa, tuohon hän putosi. Ja otti jalat alleen. Hän yrittää poita tunturiin. Valjastetaan poro. Otetaan joulupukin ukkonen, se saa ukon kiinni hetkessä. Se on totta. Pikkuinen shamaani kulkee hitaasti paksussa hangessa. Sinun olisi pitänyt jäädä kotiin. Ihan totta, joulupukki. Viilakin sanoi, etteivät hänen rohtonsa enää riitä, jos nyt vilustut tunturissa. Älkää hätäilkö, me palaamme ihan kohta. Ukkonen saavuttaa shamaanin tuossa tuokiossa. Taisipa langeta lovesta allikkoon. Tontut ajavat takaa, eikä tunturilla ole piilopaikkoja. Tuo kakkaran kuu, sitä en osaa sammuttaa. Sitä ei elokursilla opetettu. Katsokaa, shamaani on tuolla ylhäällä. Miltei tunturin laella. Vauhtia, ukkonen! Jihaa! Voi vakkurin makkarat. Nämä saavuttavat minua koko ajan. Hiphoi, ukkonen! Vauhtia! Kakkaran kakkara. Enkä muista yhtään joulupukin pysäytysloitsua. Mutta mitäs tästä sanotte? Hei! Nyt minä muistan.
Kimpulkka tökkää kantoon, vippaa tontut ilmalentoon. Katso, Ville, rumpu. Eikä samania näy missään. Tule pian, Noora. Silpotaan rumpu. Eipäs hoppuilla, tonttuipanat. Käpälä nilke! Ukkonen, apuun! Oi ei! Pian karkuun! Hyvin tehty, Ukkonen. Rumpu on meillä ja Samanista ei enää pitäisi olla harmia. Oi kauhistus, joulupukki. Tulkaa auttamaan. Taisin pudota tunturipuroon. Tullaan, joulupukki. Nyt taidamme olla pulassa. Pukki on saatava kotiin tai hän jäätyy. Vauhtia, Ukkonen, pukki paleltuu. Olipa se kylmä. Muutamointi joulukuussa. Kokeilepas kuumaa sipulimaitoa. Lisäsin muutaman kamfertin tipan. Kiitos, Tasa. Katsotaanpas. Pahalta näyttää. Kuume nousee. Ja vain pari päivää jouluun. Pelkäänpä, että joulupukin on pakko jäädä vuoteeseen tänä jouluna. Tonttujen on jaettava lahjat ilman sinua. Ei! Taidatpa olla oikeassa, Fiinaseni. Minä jään kotiin. Ajattele, joulu ilman pukkia. Ihan sen shamaanin takia. Onneksi me pääsimme hänestä eroon. Niin, ilman rumpua hän ei pysty kunnon taikoihin. Mutta hei, mitä tuo kuusitulla tekee? Tuolla kokoussalin katolla. Katsokaa, se liikkuu. Totta kai minä liikun. Eikä minä mikään pölkkypää ole. Se on shamaani, katolla. Ja rumpu on kokoussalin pöydällä. Pian! Käkkärän korput, vipinää virsuihin. Hän ei saa ottaa rumpua. Terve, rumpu. Isi tuli hakemaan. Emme taida ehtiä ajoissa. Ja eikö rummuttamaan? Hyvin tehty, Ville. Hyvin tehty, Noora. Hieno koppi. Näyttää siltä, että rumpu on meillä.
Kipparin käppärä. Nyt kaikki menee mönkään. Huhu, shamaani. Huhu. Paras antaa periksi. Rumpu on meillä. Tule ulos. Vups! Shamaani! Seis, shamaani, seis! Mitäs melua tänään on? Mitä siellä nyt tapahtuu? Katsokaa, shamaani! Shamaani! Pysäyttäkää shamaani! Ottakaa shamaani kiinni! Älkää viittikö! Shamaani! Missä shamaani on? Nyt on jotain pielessä. Shamaani! Hei! Hei toimisto! Vekaran lahjat ovat siellä! Voi käkkärä. Tämähän on minun kirjeeni. Minun pikkukirjeeni. Shamaani taisi täräyttää päänsä. Tuohan on pikku Vekaran kirje. Niin. Minun kirjeeni. Minä olen pikku Vekara. Tai siis olin. Nyt kai mä olen sitten jo iso Vekara. Sinäkö? Niin, minä itse. Vekara Väkkärä. Väkkäräjärven velhosukua. Siitä on jo 50 vuotta, kun lähetin tämän joulupukille. Olin 5-vuotias, kun päätin kertoa joulupukille salaiset toiveeni. Ja piirsin tämän kuvan. Äitini mielestä se oli hieno piirustus. Postitin sen ja jäin odottamaan vastausta. Mutta sitä ei tullut. Odotin ja odotin. Odotin 10 vuotta ja 20 vuotta. Mutta kun 50 vuotta oli kulunut, rupesi minua hiukan harmittamaan. Ja päätin ryhtyä pienen kiusantekoon. Olenhan sentään Vekara Väkkärä, melkoisen mahtava shamaani ja Lapin noita. Ja tässä sitä sitten ollaan. Mutta minkä tähden et vastannut minulle, Pukki? Katsos, me saimme sinun kirjeesi vasta muutama päivä sitten. Kirje oli hukkunut postista ja kesti 50 vuotta ennen kuin se tuli tänne. Nuo lahjat on tehty sinulle, Vekaralle. Minulleko? Kaikki nuo lahjat? Minulle? Wow! Kikkarat sentään! Minulle! Enhän minä edes toivonut lahjoja! Mitä? Et toivonut lahjoja ollenkaan. No mitä se piirros esitti? Siinä ei ollut päätä eikä häntää. Ei päätä eikä häntää. Sehän olen minä, pikku Vekara, tonttupuvussa, jakamassa lahjoja lapsille. Yritin kysyä, voisiko päästä joulupukin apulaiseksi tontuksi. Sinäkö halusit tulla tontuksi? Niin, se oli harras toiveeni, mutta nyt olen kai jo liian vanhaa. Kuule, me tontut olemme yleensä aika vanhanpuoleisia, joten jos vielä haluat liittyä meihin, olet tervetullut. Minä, tonttu, jaa!
Vekaratonttu, vekaratonttu. Juhuu! Ja pääsenkö jo tänä jouluna pukin mukaan lahjoja jakamaan? Pahoin pelkään, ettei joulupukki voi tänä vuonna lähteä itse lainkaan. Hänen pitäisi olla vuoteessa. Mitä? Tuohon pienen flunssanko takia? Häh? Rumpu tänne. Noha kuume flunssatauti, eihän siitä kukaan nauti. Häivy jätä pukkipolo, anna sille hyvä olo. Etsi tauti toinen kolo. No, miltäs nyt tuntuu? Merkillistä. Kuumeeni on poissa. Mutta tuntuu kuin... Hek! Hek! Miau. Oh-oh, pukin nuha siirtyi killeen. Ja pukille on tullut hikka. Älä huoli, Kille. Voit pysyä vuoteessa koko joulun. Me hoivaamme sinua. Pääasia, että joulupukki on taas kunnossa. Hikka yleensä lähtee itsestään aamuun mennessä. Mutta voin minä kyllä lukea oikein hikkaloitsunkin. Ei kiitos, ei enää loitsuja. Joo, ehkä niin on paras. Ei enää loitsuja. Onko tämä totta? Vekaratonttu! Vekaratonttu! Hei! Pukki, pysäytä! No Vekara, mitä nyt, miksi pysähdyimme? Pukki! Olin aivan unohtanut. Revontulet.